onko tämä hyvä vai paha. Kelpaanko minä? Eikö niin? Olenko minä sen arvoinen? Kaikissa näissä kysymyksissä Salli silloin sanoa, että enhän minä voi koko totuuttani tietää, ellei minä siihen halua tutustua. Sillä se on sinun ikuinen totuus. Jokaisen sinun ikuinen tietosi, ikuinen viisautesi. Ja näin, että sinun olisi paljon helpompi hyväksyä se, niin silloin sinä voit itseltäsi kysyä epävarmuudessasi kysymyksen, kun olet epävarma. Miksi en voisi käyttää itsessäni sitä täydellistä tietoa, joka minussa jo on? Aivan samalla tavalla, yhtä yksinkertaisesti, kun sinä olet käynyt koulua ja oppinut, eikö niin? Niin se on sinun korkeakoulusi. Sinä jokaisessa hetkessä olet muistamassa sitä viisautta ja ymmärrystä, jota sinussa on. Näin se on siellä ajassa. Koulu, jota käydään, ulkoinen koulu. Mutta tämä on sinun sisäinen koulu. Ja näin sinä saat jokainen hetki alati oppia katsomaan lempeällä ymmärryksen ja viisauden tavalla. Ja kun sinulle tulee kysymyksiä mieleesi, niin kysy silloin itseltäsi, mitä minun viisauteni tämän katsoisi ja ymmärtäisi. Miten minun viisauteni tämän katsoisi ja ymmärtäisi? Miten minun viisauteni tämän katsoisi ja